Ja nyt tutustutaan Osmon Masterpiece-piirustussovellukseen. Tässä on alkunäkymä. Masterpiece näyttää tältä. Ja nopein tapa on päästä alkuun se, että sulla on valmiina tätä paperia ja sitten semmoisia kyniä, olko ne tusseja tai värikyniä, ihan mitä haluat käyttää. Start drawing, eli aloita piirtäminen. Täällä on valmiita kuvia, joita voidaan lähteä jäljentämään. Ja nyt otetaan mahdollisimman helppo. Otetaan tuosta omppu. Näin, kuva on valittu. Se ilmestyy hahmona, tuommoisena viivakuviona tähän näytölle. Ja sitä lähdetään jäljentämään tähän paperille. Ja nyt en tee hirveän tarkkaa työtä, että päästään tästä mahdollisimman nopeasti. Jätän tuon lehdenkin esimerkiksi piirtämättä, jotta aikaa ei mene tähän seuraamiseen. Nyt tärkeää on se, että seuraan koko ajan tuolta näytöltä sitä, mitä teen. Eli en katso paperia, vaan seuraan näyttöä ja lähden jäljentämään tätä kuvia. Monelle lapselle tämä on tosi vaikea. Tämä on aika vaativa tehtävä, mutta harjoittelulla ja yhdessä tekemisellä siitä selvitään. Näin. Eli täältä pitää pikkusen arpoa. Mistä pitää aloittaa? Voi vähän tsekata näytöltä aloituskohtaa ja sitten katsoa, missä se kynä siellä paperilla on. Mutta tärkeää on katsoa näyttöä koko ajan. Noin. Kuvi on jäljennetty. Sitten, koska haluan, että meillä on vihreä omena nyt, niin laitan vielä nopeasti. Nyt voi katsoa värittäessä tuonne tosiaan paperille, koska se nyt tietysti onnistuu jo. Siellä on ääriviivat valmiina. Laitetaan vielä tuosta varteen väriä ja sininen lehti. Näin. Kuvi on valmis. Painetaan tuolta alareunasta valmis. Ja ajan laskettua se nappaa siitä kuvan. Ja tässä vaiheessa sä voit katsoa, että miltä se oma piirtäminen näytti. Se lataa sitä tuonne laitteeseen ja itse asiassa Osmon sovellukselle tuonne Osmon palvelimelle, joten olkaa tarkkoja tietoturvan kanssa. Tästä voisit katsoa, että pikapiirustuksena, että miltä se oma työskentely näytti. Tämän kautta voi myös helposti katsoa sitten esimerkiksi jälkikäteen lapsen kynä, otetta ja minkälaisia, miten lapsi etenee piirustuksessa. Tämän voi myös jakaa täältä, että jos haluaa lähettää esimerkiksi vanhemmalle tai lapselle kotiin muistoksi, niin voi jakaa, mutta ei ole missään nimessä pakko. Ja jos ei halua, että se minnekään tallentuu tietoturvasyistä, niin tästä vaan roskiksen kuvasta, fiu, se lähtee roskiin ja katoaa lopullisesti. Mutta tässä pikaisesti Osmon Masterpiece, jolla voidaan siis erilaisia piirustustehtäviä tehdä.